Te olette Narjanin kavereita. Joo, kyllä. Eli Ville ja... Lauri. Lauri, joo. Joo. Ja tota, tänään on sitten levyjulkkari keikkaa. Joo, kyllä. Ja tää on te ihan eka. Joo, tätä odotettiin. Joo, kertokaa vähän siitä, minkälaista matskua tarjolla. No se on itse asiassa yllättävän monipuolinen. Näin nyt jälkeenpäin, kun sitä vielä niin monen kerran jälkeen on kuunnellut, että siinä on kyllä ihan laidasta laitaan, mutta tosi hyvin se kuvastaa kyllä sitä, että mitä me oikeastikin tehdään, että sieltä löytyy tosi maalailevaa ja dramaattista ja hidasta rockia ja rockebiisejä ja koneellista puolta ja jousistoa on aina. Ja missä on vähän raskaampaa ja semmoinen aika niin kuin mun mielestä hyvä kuva on sitten niin kuin tässä vain paras. Missä niin kuin kasvaa niin kuin loppua kohden aina. Mutta teillä on aika iso bändi näin, kun ajattelee, että uusi jäsentä. Joo. Mihin? Ei ole ihan korva. Ei. Uudella. Ei, 4-5 tai 5. Niin. Joo, ja tänään tosiaan on sitten vielä 2 lisää. Tämä on niin 8 siellä. No niin. Lauralla on samaan aikaan, että on 2 joutsoista ja sitten on tullut vielä niin kuin meille niin kuin vierailijaksi. Ollaan nyt tänään vielä isommalla bändillä kuin normaalissa. Joo. Miten tota... Minkälaista settiä teillä on tänään tarkoitus vetää? Se alussa vedetään toi siis ihan meidän levy alusta loppuun. Ja tosiaan niin kuin siinä on niin kuin vähän kaikenlaista. Siinä on niin kuin sekä rauhallista että on vähän menevämpää ja raskaampaa. Ja sitten vedetään muutama uusi biisi vielä siihen lisäksi. Kyllä siellä on niin kuin... Niin semmosia uusia, mitkä ei ole edes tässä levyllä. Joo, kyllä. Ja siellä löytyy... Yllätyksiä kyllä sielläkin, että odotetaan jännityksellä sitä vastaanottoa, mitä teillä tulee. Joo. Luulen, että tosiaan niin kuin, kyllä, niin kuin varmaan tänään se on vähän niin kuin, kaikille kaikkea tulossa, niin kuin, että varmaan niin kuin, kaikki tulee pitää tämän päivän keikas, ainakin jostain. Niin, eli jokaiselle löytyy joku mieli. Joo, niin kyllä. Ketkä rockista tykkää. Niin. Ehkä se pointti on siinä, että kuhan nyt rockista tykkää, niin sieltä löytyy jotain. Joo. Ei mitään, mä kiitän teitä ja toivotaan, että tulee hyvä keikka. Joo. Kiitoksia. Kiitos tästä. Seuraavalla! Every reason for the truth.